Salaatit ovat terveellisiä ja maukkaita ja ne ovat usein helppo valmistaa. Vaihtelua salaatteihin tuovat erilaiset kastikkeet ja täytteet. Myös salaatin käyttö on monipuolista. Voit valmistaa salaatin niin alkupalaksi, lisukkeeksi kuin pääruuaksi. Olemme jo etukäteen valmistelleet pikantin puutarhasalaatin, jonka perusaineksia ovat keräsalaatti, tomaatti, kurkku ja porkkana. Tiesitkö muuten, että salaatin arvokkaat vitamiinit ja mineraalit säilyvät salaatissa parhaiten, kun peset salaatin lehdet vain pikaisesti? Jos et tarvitse koko salaatin kerää, voit säilyttää lopun jääkaapissa. Purista astiapyyhkeen päälle hieman sitruunamehua ja etikkaa ja kääri salaatin kerää tämän jälkeen pyyhkeen sisään. Näin salaatti säilyy pidempään tuoreena. Herkullisten salaattiainesten lisäksi makua salaattiin tuovat erityisesti kastikkeet. Voit valmistaa maukkaan kastikkeen nopeasti esimerkiksi soijakastikkeesta, etikasta, öljystä ja yrteistä. Sekoita keskenään 6 ruokalusikallista soijakastiketta, 7 ruokalusikallista oliiviöljyä ja 6 ruokalusikallista sherryviinietikkaa. Jos kaapistasi ei löydy sherryviinietikkaa, voit yhtä hyvin käyttää jotain muuta etikkaa. Seuraavaksi joukkoon lisätään yrttejä. Päätimme käyttää tällä kertaa basilikaa ja ruohosipulia. Silppua yrtit hakkurilla tai veitsellä hienoksi. Älä kuitenkaan paina yrttejä liikaa kokoon, sillä muuten niiden eteeriset öljyt haihtuvat. Paras tapa on koota yrtit yhteen ja silputa ne sitten hienoksi. Sekoita nyt yrtit soijakastike-etikkaöljyseokseen. Lisää hieman pippuria ja sekoita ainekset kunnolla keskenään. Kastikkeet voidaan sekoittaa haarukalla tai ne voidaan ravistella sekaisin kannellisessa astiassa tai käyttää vaikkapa pattereilla toimivaa maidon vaahdotinta. Kaikkien kastikkeiden kohdalla pätee sama sääntö. Kaada kastikkeet salaatin joukkoon vasta juuri ennen tarjoilua, jotta salaatti pysyy rapeana. Voit valmistaa kastiketta kerralla enemmän, sillä salaatin kastikkeet säilyvät jääkaapissa helposti jopa viikon. Siemenet ja pähkinät antavat salaateille mainion loppusilauksen. Erittäin herkullisia ovat esimerkiksi kevyesti paahdetut kurpitsan siemenet. Paahda siemeniä lyhyen aikaa kuumalla pannulla ja kaada lopuksi joukkoon loraus soijakastiketta. Ripottele siemenet salaatin päälle ja valmista on. Hyvää ruokahalua!